Se oli velvollisuuteni. Vaikkakin kamala. Toivon, että annat anteeksi. Niin, Quasimodo. Tiedän, se sattuu. On tullut aika lopettaa kärsimyksesi. Ikiajoiksi. Dada, kuuntele minua. Quasimodo? Sinä kuuntelet! Olet aina uskotellut, että maailma on kurja, julma paikka. Mutta nyt huomaan, että ainoa kurja ja julma asia on sinunlaisesi ihmiset. Quasimodo. Esmeralda! Hän elää. Ei! Lähdössä jo nyt. Katso! Pidä kiinni! Olisi pitänyt arvata, että yrität pelastaa tuon noidan. Ihan niin kuin äitisi yritti pelastaa sinut. Mitä? Ja nyt aion tehdä se, mikä olisi pitänyt tehdä kauan sitten! Ja hän rankaisee syntisiä ja syöksee heidät tuliseen. Batsiin!